Tervehdys katsojat! Tänään me tullaan katsomaan Fort Boyardin finaalijakso, jossa Violetti-tiimi eli meidän tiimi ja keltainen tiimi kilpailee koko Fort Boyardin voitosta. Mutta ennen sitä mulla on muutama asia, jotka mä haluan sanoa tähän alkuun. Numero 1. Jos et halua spoilaantua, älä lue kommentteja. Asia numero 2. Jätä kumminkin kommentteja tonne alas, että kumpi tiimi tulee sun mielestä voittamaan. Mitä veikkaat? Keltainen tiimi vai meidän Violetti-tiimi? Jos et siis ole vielä jaksoa nähnyt tai spoilaantunut voittajasta, videon lopussa selviää, että arvasit sä oikein vai väärin. Ja kolmas asia, mä olin todella pahoillani tästä äänenlaadusta. Mä joudun valitettavasti kuvaamaan tällaisessa paikassa, missä kuuluu taustamelua, mutta koittakaa kestää, rakkaat katsojat. Siinä tärkeimmät asiat, mutta älkää aliarvioiko mua, nimittäin mä en oo unohtanut Harmaa ja meidän välistä semifinaalimatsia. Nyt katsotaan siitä nopea kertaus. Tapahtui viime jaksossa. Kirjaimellisesti. Semifinaalissa meitä vastaan asettu jälleen kerran harmaa tiimi. Mun ensimmäisenä tehtävänä oli maata ahtaassa paikassa lattialla käärmeiden seassa ja raahata itseäni ja kirjaa kohti semmoista aukkoa, mitä kautta mä se kirja itselleni saan. Kirjan kanssa pitää vielä tulla huoneesta ulos ja kirjan sisältä löytyy avain. Yksi niistä osui mun poskeen. Ne on semmosia limasia möllejä ja niistä jää tommonen vana. Ne suhissa sähis siellä menemään, mä suhisin takaisin. Ahdisti hitosti, mutta silti vähemmän kuin mitä ajattelin. Pääsin sieltä huoneesta ulos kirjan ja avaimen kanssa. Eli tästä tehtävästä mä saan meidän tiimille avaimen. Velulla oli pyörimistehtävä, jossa se pyöri pyörivässä tuolissa ja hyppi sen jälkeen pyöriviä tasoja pitkin ei pyörivälle tasolle, josta se haki kolikoita ja pomppi pyöriviä tasoja pitkin takaisin ei pyörivälle tasolle, vei kolikot paikalle ja sitten takaisin pyörivään tuoliin. Siinä oli paljon pyörimistä, mutta ei tarpeeksi mitään. Tää tehtävä oli Vellulle tosi helppo, onhan se trikkaa ja meni tosi kivasti ja Vellu heitti vielä voltit tehtävän jälkeen. Jos joku haluaa tulla pyörimään, niin legendrikkymillä voi pyöriä lisääkin. Luukko. Mun toka tehtävä oli labyrinttitehtävä Henrikkaa vastaan. Parhaani tein, mutta turpaan tuli. Emilian tehtävä aivan sairas katapulttitehtävä. En olisi todellakaan halunnut tehdä itse. Siinä on 3 minuuttia aikaa päättää, että milloin painat nappia ja linkoot itse hemmettiin. Emilia teki päätöksen 2 sekunnissa. Ei tässä muuta kuin terveisiä kotiin. Uskomattoman rautanen kuin se vaan on. Kultaa kerättiin ja me mentiin taas yli 2000 kolikkoa ja täten voitettiin Harmaa, joka keräs 4 avaimella tosi hyvät päälle 1600 kolikkoa. Mä oon niin ylpeä meistä. Voitettiin semifinaali ja päästiin finaaliin keltaisten kanssa. Ja nyt me katsotaan se finaali. Eikö arvata kattomaan? Intro viimeistä kertaa. Tämä on Fort Boyard, Suomi. Sit se on menoa, finaali! Sara Safak. Personal trainer Jeffrey Lohman. Monika Lindemann. Siinä oli keltainen tiimi. Mä en todellakaan odottanut, että me ollaan finaalissa. En missään vaiheessa. Entäs Vellu sulla? Mikä on jäänyt parhaimpana hetkenä mieleen täältä linnakkeesta? Tiimi on hitsautunut yhteen ja teidän bensihyppy. Te oikeasti pääsitte ylittämään itsemme. Tulee kylmät väreet. No, tää me katsottiin viime videossa, mutta lopuksi. Mä en muista ollenkaan mun finaalitehtäviä. Vähän huolestuttavaa. Eikä tää tehtävä. Tässä piti kiivetä tonne ylös samalla tavalla kuin Aleksanterilla ja mulla. Meidän piti avata eka lukko tohon vesipumppuun ja sen jälkeen pumpata. Ja sitten yrittää ampua vettä tonne, että saadaan toinen koodi ja saadaan se avain ulos. Alkaa nyt. Ne sai hyvän etumatkan tässä heti, mut Sara teki tässä muuten, oliko niin? Tää oli se kohta! Siin kuuluu pikkasen taustalla, mut Sara koittaa huutaa koko ajan päälle, et me ei kuulta sitä puolikasta siitä koodista. Emilia joutui toistaa sen koodinpätkän meille monta kertaa, koska Sara huusi päälle. 25.5. Mikä? 25. Mikä? 25. Me ei vaan kuulla sitä! Tää on finaali ja kaikki keinot on käytössä, joten kattokaa mitä mä teen tässä sitten. Seuraavalla. Monika on viimeisellä koodipuolikkaalla. 5.5.1! Hyvä! 5.5.1! Hyvä Emilia, jatka vaan! Mä en ois tehny mitään, ellei Sara ois aloittanut tota. Mä en oo ihan varma, mitä siinä niinku tapahtui, mutta tota, mä laskeuduin alas siitä, jonka jälkeen Sara sanoi, että mikä se ensimmäinen numero oli. Mä ai ne ei muistanut sit ekaa numeroa! Onks se 7.4? Ei muunnelkaa, siis mitä hittoa? Mä luulin, että ne ei saanut sit vikaa mun takia, mut ne ei saanut sit ekaa. Mun ei muistanut sitä enää. Minä en tiedä, kun se on nyt tuolla ylhäällä. Miks me takas sinne? Apua! Ja sit alkaa tää pumppaaminen. Keltaisen tiimin oli ihan selkeä etumatka, mut nyt me ollaan tasoissa. Tää oli tosi tiukka matsi. Tää oli niinku hyvän mielen meininkiä tähän asti, mut tää finaali ahdistaa. Hävittiin. Se harmitti ihan hemmetisti. Heti alkuun tappio. Ja vielä joukkuetehtävässä. Seuraava tehtävä on ihan loistava ja samaan aikaan aivan kauhea. Ja täällähän meillä on oikein todellinen herranjumala. Että sä et ole koskaan lasketellut. Joo, en juurikaan. Siis lumilaudalla joskus ihan lapsena. Olen lasketellut jo lumilaudalla lapsena. Mulla oli semmonen lelulauta, mikä oli ostettu oikeesti niinku lelukaupasta. Mä en todellakaan osaa lasketella. Mutta näette tän tilanteen ja vertaatte sitä vaikka niinku bensihyppyyn, niin ajatus on se, että tämähän on helppoa ja hauskaa, eiks niin?
Eiks niin? Mä oikeesti positiivisuutta ja optimismia täynnä, läppä lentää ja niilennä minäkin. Mä tajusin heti tän ekan hypyn jälkeen, että tää tulee olemaan aivan kauheeta. Seuraavalla menee helposti. Otetaan vielä tää eka hyppy uudestaan. Ponnistan, hyppään ja lössähän suoraan maahan tonne. Ja siellä maassa ei ollut mitään pehmusteita. Mun kypärä löi maahan ja mä löin mun käden niin kovaa sinne maahan, että siihen särki koko loppupäivän todella paljon. Kun mä istuin tossa hiihtohississä, niin mä olin silleen, että joo, tää tulee olemaan ihan hirveetä. Tonne ei muuten kuulu yhtään mitään. Toi piti toi lumikone niin kova ääntä. Tää näyttää hauskalle, mutta toi on ihan sairaan vaarallista. Hädin tuskin edes ylsin tohon, kattokaa. Mä sain sen irti. Kaikki mua olis mukana. Mä en tiennyt yhtään paljon mulla aikaa. Juu, se on mäkihyppu-ura. Näyttää loistavalta. Näytti tosi rankalta kaatumiset joka kerta, kun sinne meni. Et kyllä siinä jätkä laittoi itseensä likoon. Tossa mä just sattu. Mä lasketelen ikinä Ranskassa. No niin, loppu. Tän jälkeen me mentiin suoraan siis paikkaamaan sen mun käsi. Siihen laitettiin remmiä kylmää ja muuta. Ja se rupes oikeesti niinku turpoamaan ja muuta. Mikä se tulee seuraavaksi? Fort Boyard Suomen finaalissa on seuraavaksi vuorossa häkki kaksintaistelu. Mä sanon vaan sen verran, että tää tehtävä, tää muutti kaiken. Seuraavaksi tulee kaksintaistelu, jossa vastakkain on Vellu ja Jeffrey. Ja siellä näkyy itse asiassa, että mä pitelen mun kättä, koska mä oon just ottanut siitä kylmäpussin pois. Mut nyt tää kisa. Ensimmäinen erä alkaa nyt! Jees, ei mitään rajaa! Ai ai, nätisti, nätisti. Siinä tuli sen itseluottamus, että tavallaan kyllä tää on ihan 100-0 niin kuin mun hallus tää. Tää tehtävä. Anna mennä, anna mennä, anna mennä! Ja sit se meni. Samanlaisesti se alku, että tavallaan mä sain ihan 100-0 työnnettyä. Kun mä painoin vastaan, niin mä tunsin, kun mun napsahti toi lähentäjä lihas ja sitten peli vähän niinku jäi siihen. Harmittaa tosi paljon, että joutui jättää kesken. Valitettavasti tämä kamppailu päättyi loukkaantumiseen, joten tulee avaimet molemmille joukkoille. Siis kukaan ei juhlinut noita avaimia. Mä en valehtele, kun mä sanon, että kaikkia ärsytti ihan hemmetisti toi Jeffrin loukkaantuminen. Myös meitä. Mut tää on kilpailu ja kilpailu saattaa tapahtua tällaista. Ja se on harmi, mut sit se vaan pitää jatkaa. Sitten on seuraavaksi Emilian tehtävä. Ja tässä näkyy, että mä en oo paikalla ollenkaan sen takia, että mä olin silloin paikattavana ja mun kättä tsekattiin, että mikä homma oikein on käynnissä. Niin kuin näkyy, niin mä palasin takaisin kuviin tässä vaiheessa, kun tehtävä alkoi. Ja sinne menee. Valitettavasti Emilia ei saanut tästä meille avainta. Seuraavaksi Vellulle tuli tää sama tehtävä, missä mä olin viimeksi, eli tää pyörivä tuoli. Koska kyseessä on trikkaaja ja nimenomaan Vellu, voitte arvata, miten tää tehtävä meni. Homma hanskassa! Se oli nopea! Mieluisin tehtävä koko Fortin aikana. Mut me saatiin siitä avain. Tärkeä avain. Seuraavassa tehtävässä mä olin vastakkain Jeffrin kanssa ja meillä oli tämmönen tasapainottelutehtävä. Tää on ihan loistava. Keltaisesta tiimistä tulee Jeffri vastaan ja mä oon ihan varma, että Emilia ottaa tän tehtävä. Mä luulen, että Juuso pelaa, kun mä en oo päässyt. Mun ilme on silleen, että mitä? No sit mun käsi oli paskana, mut silti Emilia laittoi mut tohon. Ja sit mä vaattelin, että okei, mä teen sen. Tää on tärkeä, jos haluatte päästä arkaamion suoraan. Tää oli hermoja raastava tehtävä. 4 palloa, 4 pientä aukkoa siinä ja niitten päälle ne pitäis saada. Täysin mahdoton. Se oli eka fiilis. Siis tuolla huoneessa oli aivan hiiren hiljasta, kun tota tehtiin. Paitsi että... Tää on ehkä ärsyttävin tehtävä, mitä mä oon elämässäni tehnyt. Itse mikä keskittyminen oikeesti. Se, joka on tehnyt tän kisan, on sama tyyppi, joka on keksinyt skitsampi. Miks mä heitän läppää? Ja veroilmoituksen. Ja veroilmoituksen. Mulla on viimeinen pallo, mitä mä yritän saada. Oho! Juusla 3, viimeinen paikoilleen. Siinä Juuso laskee. Pitää laskea pöytää vielä. Kattokaa, kun mä lasken tota alas, niin Sara... Peli on päättynyt. Yritä siellä yhtään köhi. Mut sit mä idioottina lyön mun kädet yhteen. Miksi? Miten voi voittaa ja silti hävitä samalla? Idiootti. Sara yskäsee just silloin, kun mä lasken alas. Semmonen... Se voi olla sattumaa oikeesti. Se voi olla sattumaa. Missään nimessä mä en ole vihane. Mun mielestä on niin hienoa, että me ollaan finaalissa, niin kaikki keinot on käytössä. Ja kaikki antaa kaikkeensa. Tää se on oikeesti. Ja ottaa kaikkeensa, mitä vaan saa. Se on pelihenki. Sitä ollaan oikeesti kisailemassa. Ei tää ole mitään leikkiä enää tässä vaiheessa, kun ollaan finaalissa. Vellun kiipeilytehtävä.
meikäläisellä saatu nähtävästi käsi pakettiin. Loistavaa. Vellu suoritti tämän tehtävän ihan viime sekunneilla, mutta meillä oli ongelmia ton lukon kanssa. 2, 1 ja sitten me saatiin se avain. Vikalla sekunnilla. Saitteko? Saatiin! Sitten on seuraava tehtävä, joka on itse asiassa koko kauden viimeinen Fort Boyard-haaste. Tässä tehtävässä piti olla itse asiassa kaikki 3 tiimistä pelaamassa, mutta koska mulla oli toi käsirikki ja Jeffrillä meni se jalka, niin pelkästään 2 kilpailijaa oli per tiimi kisaamassa. Tehtävä alkaa nyt! Omasta joukkoista yksi kerrallaan. Varokaa, ettei se tipaha sieltä. Varo, ettei tipu. Kilpailu on päättynyt. Tää oli eka kerta, kun me saatiin 6 avainta. Me todella tarvittiin tätä tiimiä vastaan ne kaikki 6 avainta. Ja se taitaa olla siinä. Viimeisetkin tehtävät linnakkeessa on nyt suoritettu. Nyt vuorossa viimeinen aarrekammio. Vikaa kertaa kerätään sitä kultaa. Vastassa kiven kova keltainen tiimi. Jännittää! Tämä on se hetki, jota kaikki ovat odottaneet. No, omen! Viimeistä kertaa aarrekammion edessä. Niin ollaan! Me päätettiin Jeffrin kanssa silti molemmat lähteä keräämään kultaa. Jeffrillä jalkahajalla, mulla toi käsi paketissa. Tiedättekö, kun kyseessä on finaali, niin sä vaan ohitat semmoset asiat kuin vaikka kivun. Jos tässä tapahtunut jossain aikaisemmassa, niin voi olla, että mä olisin itse jättäytynyt pois, koska se käsi oli todella kipeä. Se, kumpi teistä kerää enemmän kultaa, voittaa 15 000 euron pääpalkkia. Tossa mä ekaa kertaa muistan miettineen, että ai niin, tässä on tosiaan rahapalkinto ja mä oon tosissani. Mä en ollut todellakaan miettinyt, että mä oltais finaalissa missään vaiheessa. Viimeinen aarrekammio on meno. 3 minuuttia aikaa. Nyt se on sit meno. Tämä aarrekammio alkaa nyt! Ovi auki. Mitä? Kattokaa kuin nopea Jeffrey on! Hyvä Jeffrey, hyvä. Mä oon ruonnut koko kauden, mut... Ottaa hyvä. Loppuun asti. Mitä? Ne veti tuon avaimen tosi nopeasti tuolta. Kattokaa meidän vauhtia. Tulee mieleen se, kun mä kaivoin niitä kolikoita. Joka ikinen kerta se vaan jysähti siihen kipeeseen turvanneeseen käteen. Kyllä me saatiin sitä silti sieltä kaivettua. Ja Jeffrey nähtävästi myös. Mielenkiintoista nähdä, miten Jeffrey on mennyt tuolla. Herra Jumala, Sarallaan tot kultaa! Siis Sara sai pidetty ihan älyttömästi noita kolikoita. Mä oon yllättynyt tästä, mä en tiennyt. Viimeinen minuutti, herra Jumala, mua jännittää. Siis mitä hittoa? Mä oon oikeesti silloin oman painonsa edestä tot kultaa sylissä. Mitä hemmettiä? Siis mä luulin, että meidän taktiikka on hyvä, mutta toi noitten taktiikka on aivan sairas. Siis mä vaan en pysty ihmetellä kuin sitä. Tää on oikeesti vika kerta, kun me käytiin tolla puolella porttia. Ja Vellu tulee ihan vika sekunnin jälleen kerran. Aivan hullu jalka melkein välissä. Sitten oli duunit tehty. Kaikki vaan huutaa. Okay. Ensimmäisenä tarkistetaan violetin joukkueen saamista. Mitä haju ei ollut, että miten tässä käy. Kaikki saa antanut olo. 3 jaksoa kuvattu yhdessä päivässä. Aivan loppu. Käsi rikki. 2200. Me saatiin meidän paras tulos finaaliin. Mua ahdistaa palata tähän hetkeen tosi paljon. Siis tätä on tosi vaikea selittää, mutta tää on vähän sama kuin kauhuperässä. Mä menen liian inee siihen. Ja nyt mä oon liian inees taas. Violetin joukkueen tulos oli siis 2240. Toi hetki kesti vuoden. Se tuntui sille oikeesti, kun otettiin sitä tulosta. Tämä tarkoittaa sitä, että violetti joukkue on voittanut Fort Boyard-Suomen. Onneksi olkoon! Mä aloin itkemään. Mä oon niin ylpeä meidän porukasta. Sitten me voitettiin oikeesti. Me nähtiin, että me voitettiin, niin olihan se siis ihan mahtava fiilis. Et siis ihan uskomaton. Siinä katsoo poikia silmiä, että hei, me voitettiin tämä. Niin kyllä sen kyynel tuli sitten ja niin kuin tunteet nousi sitten pintaan siinä lopussa. Näkisinkin oikeesti. Mielettömän paljon onnea. Tämän vuotinen voittaja on siis violetti joukkue. Paljon onnea Vellu, Juuso ja Emilia! Siis mä pidättelen itkuun niin pahasti tuolla oikeesti. Miettikää oikeesti, meidän tiimi voitti Fort Boyardin tänä vuonna. Tämä on ihan käsittämättömän kallisarvoinen kokemus. En tollaista pääse tekemään missään. Niin kuin ei edes Tykkimäellä pääse tekemään tällaista. Edes Tykkimäellä. Viimeinen Kouvola vitsi pöytää. Eipä tähän pysty lisäämään mitään. Uskomaton kokemus. Kiitos kaikille tiimeille. Kiitos Bunny Jaylle. Kiitos
kaikille. Mun tiimiläiset on laittanut teille myöskin terveiset. Katsotaan ne tähän väliin. Moi vaan kaikille. Ja kiitos kovasti kannattamisesta ja siitä, että olette seurannut meidän matkaa tuolla linnakkeella. Tosiaan tuli voitto meillä poikien kanssa ja ihan mahtavat fiilikset siitä. En olisi kyllä ikinä uskonut, että myönnyt oltaisiin se ykkössiä sieltä saatu, mutta hieno juttu, että se tuli. Ja olen ylpeä meidän pojista, Vellusta ja Juusasta tosi paljon. Ja totta kai Vellun terveiset. Terveisiä kaikille täältä Legendrikymiltä. Mä haluan lähettää kiitokset teille siitä, että olette ollut mukana meidän Fortpojat matkassa jännittämässä ja kannustamassa Violettia tiimiä. Oli aivan huikea reissu. Kiitokset Herbalisti eli Juuso ja Emilia. Olette aivan paras tiimi. Toivottavasti nähdään taas pian. Samalla kun me voitettiin toi kisa, niin jokainen meistä sai 5000 euroa myöskin palkintorahana. Ja moni teistä varmasti miettii, että mitä mä niillä rahoilla teen. Toivon, että te uskotte, kun mä sanon, että mä en todellakaan odottanut oikeasti, että me voitettaisiin. Älkää käsittäkö väärin, mä en ajatellut, että meidän tiimi ei selviäisi tuolla, vaan niinku minä en selviäisi tuolla. Mä ajattelin, että mä alisuoriudun. Mut mä ylitin omat odotukseni ihan täysin ja mä kerkesin vähän miettiä, että mitä mä haluaisin tehdä, jos me sattumalta voitettais. Ja mä mietin heti, että mä haluan laittaa 1000 euroa hyvän tekeväisyyteen. Mulla ei ollut mitään kohdetta mielessä vielä siinä vaiheessa. Finaalin jälkeen me sovittiin Jeffrin kanssa, että se saa päättää, mihin se 1000 euroa laitetaan. Tosiaan mun nimi on Jeffri ja mä taistelin Violetti-tiimiä vastaan Fortpojat finaalissa. Eli mä sain valita yhden kohteen, hyvän tekeväisyyskohteen, mihin hän mahdollisesti sitten lahjoittaa 1000 euroa. Mä valitsin siihen Plan Internationalin, koska se on mulle henkilökohtaisesti tärkeä järjestö. Plan International nimenomaan ajaa nuorten kehitysmaissa asuvien lasten oikeuksia, koulutusta ja ravintoa. Lahjoittamalla sinne pystyy pelastamaan monta ihmistä, monta nuorta tyttöä varsinkin. He pystyy kouluttautumaan ja sitten auttamaan itteensä ja sitä heidän yhteisöä, missä he sitten ovatkaan. Eli kiitos Hervalle tosi paljon tästä mahdollisuudesta ja ciao ciao. Mun voittopotista siis 1000 euroa lahjoitetaan Planille, eli Plan Internationalille. Mä oon lukenut kommentteja ja jotkut teistä oli kehitellyt todella toimivan salaliittoteorian, että mä lähdin tänne Japaniin sen takia, että mä voitin Fortpojardista ton rahasumman, mut ei, tää oli päätetty tää reissu jo vuosi sitten, eli rahaa oli säästetty jo aikaisemmin. Ja kyllä toi 4000 euroa, mitä jää ton lahjoituksen jälkeen, niin kattaa vähän tätä matkaa tietysti. Aika hyvinkin. Mut se, mitä mä teen siinä 4000 niin en tiedä. Ehkä hommaan tyyli jonkun uuden kameran tyyli tai jotain. Laittakaa kommentti, olisi kiva jutella vielä teidän kanssa viimeisiä juttuja liittyen Fortpojardiin. Ja käykää tsekkaamassa myöskin mun kisakumppaneen Instagramit. Ne löytyy tuolta alhaalta, mä laitan linkit sinne. Siis semmonen oli mun Fortpojard-kokemus. Ihan käsittämättömiä juttuja pääs tekemään. Me voitettiin koko homma. Sinä ja minä, me nähdään tulevissa videoissa aivan joka puolella. Se on moro, ihmiset.